tervetuloa, Raskasakki, tänne toisen aallon viimeiseen live-aikaussessioon. Nimeni on Arskaper 97 ja tänään rata 24, Aalto 2 viimeinen rata on Wild Woods-niminen rata, jossa on Dry Bowserilla. Meillä on Mac 8, Slicksit sekä Gold Glideri ja Crossing Cupin ja Wild Woods. Radan äänestä nyt Oski, sitten Mad Mangaka ja aika löytyy tuossa 1.50.336. Ja kuten sanoin, tämä on viimeinen toisen Market 8 live-aika jo aallon rata, eli kakkosaalto alkoi Toad Harborista, eli radasta 13, se päättyy se toinen aalto rataan 24, eli tähän Wild Woodsiin. Näytetään vähän demonstraatiota tästä mielenkiintoisesta metsäradasta. Sienen käyttöpaikka on kyseenalaistettu, tai no, se on ainoa tapa, missä toi yksi sieni paikat on tässä radassa aseteltu, niin meidän pitää niihin luottaa. Ja kuten näette tuossa tynnyrin oikealta puolelta täytyy lähteä, vasemmalta se hidastaisi paljon. Ja tää rata ei ole minun mielestäni mikään mukava niin kun time trialittaa, koska tää on aika niin kun hyvä aika riippuu siitä, miten nopeasti sä tällä radalla kuljet, että jos sä menet hitaasti, niin sit se antaa tää rata sulle ton typerän lummelehtipatternin, josta sitten on vaikeampi saada parempaa aikaa. Ja tynnyrin ylitys on tossa erittäin tärkeä, kuten jo sanoin, ja sitten myöskin tää kaiteella oleminen, jos sä haluat hyvän linjan tähän purokohtaan, mistä sitten tullaan näihin laatoille ja sit siitä turvallisesti lähdetään hyppimään. Ja sieni käytetään tässä kohtaa kierroksilla 1 ja 2 ja kolmoskierroksella käytetään se tuossa yhdessä ramppikohdassa. Pidetään nyt tämä kierros lämmittelykierroksena, kun näyttää niin paljon feilejä tulee, että ei voi. Pahempiakin on nähty, mutta katsotaan tullaanko maaliin kivasti. Ja siinä oli taas skippauksia, koska puhutaan niistä pian, kun päästään radan eka kierros, tämä lämmittelykierros loppuun. Ja lummerlehtien paras patterni on just tässä viimeisessä kohdassa. Ja sitten tässä käytetään sieni. Ramppislailla tai tempulla tullaan maaliin. Ja 1.56.273 meidän alkukierrokseksi. Ja kyllä, Elgato kusaisi tämänkin session. Tämä on kuvattu Serpentlandin jälkeen tämä sessio, niin Elgato kaatui tässä kesken session varmaan 7 kertaa lagin takia, ja tässä on nyt parhaat niistä kaatuneista kierroksista olevat kiekat ovat tässä, joten tämän session pituus on sen takia 19 minuuttia, ja mä en enää suvaitse ton Elgaton jatkuvaa session pilaamista, elikkä kyseessä siis on nyt se, että kone on vanha ja sen toi suorituskyky ei riitä enää turvaamaan parempaa kuvalaatua teille, joten tähän saatte tyytyä niin kauan, kunnes meikäläinen hommaa tulevaisuudessa uuden masinan. Että sillä tavalla. Voidaan puhua myös näistä Wild Woodsin Wild Woodsista ylipäätänsä, siis tämän puhutaan musiikista ensimmäisenä. Musiikki on erittäin omalaatuinen. Mä tykkään tästä kappaleena ja mä tykkäsin, siitä on tehty, oliks nyt remiksenä mitä Bulbi, joka tekee 8-bittisiä remiksejä tästä joistakin peleistä, niin se teki 8-bit remiksin Wild Woodsista. Mä tykkäsin siitä tosi paljon. Eikä monet pidä tätä rataa kovin niin kuin mieleisenä ratana, että tää ei oo hyvä rata. No, mä voin olla samaa mieltä, että tää ei oo liveä Time Trailissa yhtään hyvä, kiva ajaa, koska tässä radassa on toi tyhmä lummelehtipatterin ja se edellyttää sitä, että sulla on ihan virheetön ajaminen. Varsinkin, että tätä liitokohtaa sä voit demonslaidella jäädä jumittamaan tohon ennen glideri-sektiota, niin se on tosi ärsyttävää. Tosiaankin paras lummelehtipatterini oli just tossa suoralle skipin takia.
tulemme maaliin 1-5-1-8-1-4 tulemen ajaksemme. Ja kolmossektori melkein 3-5-9. Olisi ollut nastaa. Todella nastaa. Wald Woodsista vielä lisää. Se oli yksi niistä DLC-2 radoista, mistä jätettiin vain toi eka mutka. Ja mulla oli tosi paljon mietinnän alla, että minkälainen rata tää mahtaa olla, tää mysteerinen rata, ja että minkälaiselta se voisi näyttää, että meneekö se metsän läpi, onko se viidakkoa, ja mun veikkaukset on oikea, mutta en oo ajatellut ihan tällaista metsän keskellä jotain pieniä kyliä. Ja tämä ei ole, kun kato Crossin kapis, mä oletin, että tässä voisi olla villageri ghostatana, mutta tässä onkin Shy Guy. Jotta vai oliks tässä Shy Guy? En mä uskalla kattoo, mutta en mä uskalla kattoo, annetaan olla. Oli Villager tai Shy Guy, mä en muista nyt kumpi se on, mutta jompikumpi se niistä on, mutta aika typerää, että tuollahan on sinetti tässä radassa noilla Shy Guylla, niin on se nyt ymmärrettävä, jos ne haluu pitää tämän radan. Rataomistus kuuluu Shy Guylle. Ja sitten tämän Wild Woodsin nimi julkaistiin japaniksi nimellä Nature Road, joka tarkoittaa luontotietä. Nature Road. Elikkä meillä oli Rippon Road ja sitten meillä oli Nature Roadi periaatteessa japaniksi, mutta tästä tuli Wild Woods eli Villit Metsät niminen rata. Tosiaankin tää on tuskallinen rata parantaa, koska tässä tää on just tää, toistin jälleen kerran itseäni lumenlehtipatterni ja se, että täytyy olla tosi virheetön ajotyyli, jos haluaa hyvän ajan. Ja me osumme aitaan pahasti tossa kesken ilmalennon ja 1.53.5.30 tulee ajaksi. Tosiaankin toi pilas paljon toi hyppy, et jos se olisi mennyt nappiin, niin siitä olisi tullut jo ehkä 1.50 raimailla oleva aika, mutta niin ei käynyt. Niin ei ikävä kyllä käynyt. Ehkä tiivistettynä Wild Woodsista mielipide, mielenkiintoinen rata, omalaatuinen musiikki ja tosi rasittava parantaa. Ja tuhannet anteeksi pyynnöt skippauksista, mitkä tapahtuu tässä. Elgato on syytä kaikki. Koska Elgato ei ole osa olla enää nätisti. Pitäisi jättää Elgato-sarjat varmaan kokonaan tekemättä, jos Elgato ei suostu oikeasti tekemään näitä ja pilaa kaikki videot, niin se on vähän huono juttu. Mutta minä olen ainakin yritän nyt sitten saada korjattua näitä virheitä, että näitä ei sitten tule toistumaan. Että koitan jatkossa tehdä sitten niin, että jos tulee joku skippaus, niin sitten mä vaan itse leikkaan. Teen itse leikkausoperaatiot, enkä anna enää olla raakana, mutta nää nyt tää on viimeinen live-aika jo, niin katsotaan voiko kolmannessa aallossa asiat muuttua ehkä parempaan suuntaan. Tosiaankin kolmosaalosta vielä puheen ollen, laittakaa niitä ratoja ehdotuksia sinne kommenttiosioon. Mä toivon meidän uusilta nuorilta katsojilta, jotka ovat saapuneet tänne, niin mä toivoisin heiltä ääniä, niin he saisivat kuulla nimensä, että tämä henkilö on äänestänyt tätä rataa ja silleen. Elikkä laittakaa niitä sinne, mä lähden tästä pari viikon päästä kuvaamaan uusia ratoja, lähden jo kuvaamaan, niin että pistäkää niitä sinne, niin helpottaa minun päivä ja olen tyytyväinen, kun te annatte mulle ratoja. Katsotaan, tullaanko nyt hyvin. Hyppy onnistuu, ei osuta aitaan, tulee K151956 tulee meidän ajaksi. Ja kolmas sektori meni oikein hyvin, ykkössektori olisi saanut. Tää on sektori, se on kierros, arska kierros. Se täytyy parantaa. Monta kertaa uudestaan. Ja jostain kumman syystä tuossa ei ollut järjen hiventäkään tuossa. Tuossa kohdassa, joten
Siis meinasin vaan, että tossa oli joku musta kohta yhtäkkiä, se oli semmonen tylsä ja silleen, tai no ei tylsä, mutta siis jätin siihen kohtaan tyhjän välin turhaan, että pahoitteluni. Editoin tässä samaan aikaan. Eihän sitä kuulu tehdä! Huomasin nyt vaan tuon kuitenkin. Mut joo, Wild Woods. Tuhannenen kerran vielä puhutaan tästä radasta, että ratahan siis on periaatteessa, menemme puuta ylöspäin, laskeudumme kylään, menemme kylän purua pitkin, puuta pitkin ylös, elikkä me mennään puuta ylös ja sieltä laskeudutaan alas, elikkä musta tämän radan niinkun design, niinkun, että tää on niinkun hienosti tehty tämä rata mun mielestä, että se niinkun me menemme puuta pitkin ylös ja sitten me laskeudutaan laaksoon ja sitten me mennään taas ylös pitkin puuta. Et se on tosi jännä, että me ei olla missään niinkun pystysuu, niinkun, en olla missään maankamaralla, me ollaan puun niinkun runkoa pitkin ajetaan ja sitten se näyttää siltä, että me nyt katsomme maatasolta tätä koko juttua, että emme me missään puussa ole. Ja kuten näette, laskeudumme siis sinetin päälle, jossa on Shy Guyn ilmiselvä kuva. Tästä on tuonne FMPn Wildwoods-videossa puhua, kun showcase sen siellä kaikki nämä DLC-2 radat ja DLC-1, että etten vaan muita DLC-tä. 151594. Meillä siis oli FMPllä kaikki muutkin radat, siis ihan Margaret Stadiumista Nintendo 64 Rainbow, mutta mä poistin ne, koska ne oli surkeaa kuvalaatua. Minulla ei ollut vielä käsitystä siitä ajasta sanoa, että millainen on hyvä kuvalaatu. Mutta nykyään se käsitys on paljon parempi. Tosin en voi tuottaa teille 60 FPS-videoita, koska koneeni suorituskyky ei pysty sitä tuottamaan. Silloin tämä ruutu lagis ja repeilis varmaan aivan järkyttävästi. Ja voitte varmaan kuvitella, kuinka monta failia tässä sitten on tullut, jos olette nähnyt minun feilaavani näissä runeissa, niin voitte varmaan kuvitella, että minkälaisia feilejä sitä meikäläinen on onnistunut vääntämään. Kyllä, feilikompilaatio on tässä pidempi kuin oli Sherpetlandissa. Se on nyt muutaman klipin pidempi, mutta silti sille ei ole väliä. Pääset siellä jotain feilejä ja sanon jo valmiiksi, toi tynnyrifeilaukset on ehkä suuri osin niistä, mikä menee prinkkalaan. Itse asiassa kertaakaan mä en putonut tuosta kaiteesta tonne alas. Niinkin on käynyt, mutta sitä sattuu useimmin noille kevyemmän luokan kuljettajille, että ne tipahtaa tosta kaiteelta, että raskailla siitä pystyy menemään ihan turvallisesti. Ja ajokkivaihtoehtoja muuten tässä radassa sitten on Streetle ja Mac 8, että oman maun mukaan, mutta suosittelen Mac 8, koska se on hyvä vehje tämmösiin touhuihin. Ja karakterisukkesti jotain osaa sanoa, ja meikäläinen päätti raivostua tuommoista feilistä, että käytämme sienen jo tässä kohtaa, koska minua ei ilmeisesti siinä vaiheessa enää välittänyt, koska Elkatohan siinä samassa myöskin sitten kusi kaikkea, niin onko sitä väliä enää. Tulla maaliin normiajotyylillä ja katsotaan sanoa kuin 153. Saadaan SMTkin vielä mukaan. 153185. Tosiaankin meikäläinen voisi nyt lähteä puhumaan ennen kuin tää video loppuu. Tää on toiseksi viimeinen kierros tällä hetkellä. Niin mä voisin lähteä puhumaan muutamia asioita, mitä en ole vielä ehtinyt teille kertoa. Että meikäläisen oikea käsi, josta mä valitin Mario Circuit-videossa, että siinä on tullut hiirikäsi. Se on parantunut, se on korjaantunut, käsi toimii taas. Oikis on parantunut vammoistaan, tai no, rasitusvammastaan. Tätä videota kun te katsotte, niin tää on nyt viimeinen kuun video. Ja se tarkoittaa sitä, että meikäläinen aikoo nyt vaihtaa sitten tämän vanhan outron. Syyskuuta varten tulee sitten uusi outro, ja meikäläinenhän siitä oli lähipiiriskypässä tietää, että meikäläinen on erittäin tyytyväinen siihen outroon, minkä meikäläinen teki. Että Että toivottavasti se outro kelpaa teillekin. Ja
vielä muistutan teitä, laittakaa myöskin niitä rataehdotuksia sinne kommenttiosioon, että kolmosallosta tulisi mukavampi tehdä, että minä vaan rupea kysymään random ihmiset, että joo, minkä radasta tahtoisit, haluatko sä, että mä annan shoutouttia sitten. Laittakaa please niitä ratoja, tää ei oo paljon pyydetty, jopa te, jotka siellä katotte ja tiedätte, että te ootte jo antanut ratoja, mutta te voitte silti antaa, en minä pahakseni siitä. Että vain kyllä ne, jotka äänestää useimmin, kyllä saa äänestää, mutta toivon uusiltakin äänestäjiltä mahdollisuutta äänestää jotain rataa. Liide. Sitten meikäläinen on lähdössä sitten tossa syyskuun 3. päivä meikäläinen lähtee siis tonne Drakoniin, eli meikäläinen lähtee taas anime-ihmisten seuraan tonne Tampereelle, tonne Drakonin maahan ja Drakonin maahan. Joo, Tampere on valtio. Me osuimme muuten, syöksyimme kuolemaan rotkoon. Meikäläisen headsetistä loppuu muuten akku. Pidetään tämä sessio. Onneksi päättyy pian, niin meikäläinen saa suunsa puhuttua puhtaaksi. Meikäläinen lähtee siis koniin, eli Drakoniin tonne Tampereelle. Meikäläinen aikoo sinne taas tuttujen kavereiden kanssa lähtee taas vähän anime-ihmisten seuraan viettämään oikein hyvää viikonloppua anime-ihmisten seurassa. Jos tuotte jo katsoja Drakoniin on tulossa porukkaa, niin meikäläinen hän menee sinne. Meikäläinen sitten myöskin cosplayaa itseään, että meikäläinen cosplayaa itseäni, eli minä kossaan itse YouTube-profiilikuvaani, eli minulla on tuo Glaceon päähine ja vaaleaan sininen huppari, että sellaisella kostyymillä meikäläinen astuu Tampereen Drakonin sisään, että jos teillä on liput Drakon tapahtumaan ja olette tulossa sinne, niin meikäläisen hän näette sitten siellä. Sinne ei pääse ulkopuoliset, että sillä on oltava lippu, jos haluaa sinne mennä, että vain ne, jotka menee Drakoniin, teillä on mahdollisuus nähdä minut siellä sitten kulkemassa. Katsotaan parantaako Arska vielä tässä viimeisillä metreillä. Saatiin asujat puhutuksi Wildwoodsista, typerästä Elgatosta, meikäläisen hiirikäden parantumisesta. Ja sitten että siitä, että meikäläinen lähtee Drakoniin ja uusi outro tulee sitten syyskuussa, että tää vanha poistuu sitten tämän videon jälkeen. No tässä vaiheessa pyydän teitä laittamaan tykkäystä, tilaamaan kanavan, jos ette ole vielä tehneet sitä, ja niin toivoisin, että seuraisitte Twitterissä, Facebookissa ja tööttäyksellä. Me pilaamme koko session, emmekä paranna tätä 152-951 tulee meidän ajaksi. Kiitoksia videosta, ja kiitoksia toisesta live-aikaa jo aallosta. Toivottavasti laitatte ratoja kommenttiosioon. Me nähdään 3. live-aikaa jo aallossa syyskuussa. Se on morjens. Oh, hello, feilejä tulossa.